onks mukava katsoa täällä Riihivuoren päällä maisemia vähän. Aika komioita on täällä. Täällä oltiin teatterissa tänä iltana tässä. Ja huomenna jatkuu. Hienossa maisemissa. Kukahan se aku tietää, minnekä ollaan menossa. Tuttu juttu. Tiinan tupa. Niin aku, ollaan Tiinan tuvalla. Ja mitä se tarkoittaa? No se tarkoittaa sitä, että sieltä tulee aina tommonen herkkulautanen tilaamatta. Sulla on paljon paremmat evät kuin meillä. Joo, on paljon enemmän. Niin. Maisko iso. Olisiko hyvää? Nam. Ja täällä on juustokin kelepaa täällä. Täällä kelepaa kaikki. Joo, se on se kotona juust sois. Ei. No niin, mutta täällä kelpaa kaikki. Nyt jaksaa. Niin, täällä ollaan nyt ollaan Muuramen lavalla. Lähtiin katsomaan, miltä tämä lava näyttää. Ja mukava tuttua seuraa tätä löytyy. Aku nautti tästäkin ilmapiiristä. Täällä on Aku, siellä on harjoitukset menossa, hei. Niin, on hei. Sä haluat heti olla kahtomassa, että mitä täällä tapahtuu. Täällä sitä vaan lenkillä ollaan ja katsellaan maisemia. Täällä on hienot rinteet. Laittaa uutta hissiä näköjään. Täällä on kiva kahtia tutustua näihin kuviin täällä. Tuolla on se näyttämäpaikka. Hei, jahau. Mama. Papa. Ja Aku, mepä lähdettiin nyt kesäreissulle. Mitäs tuumit, Aku? Onpa mukava? Eikä se mukava, kun et sä ollut etupenkillä. Niin, meillä oli vähän erimielisyyttä siitä, että kun papan kanssa on liikenteessä, saa istua tässä etupenkillä, mutta nyt minä häädin sen tuohon väliin, niin viikka se on murheissaan. Tultiin tänne Lappajärvelle asti kahtomaan tässä kesäteatteri. Aivan huikea, ja Mikko oli kieltämättä aikaa hyvää tässä jälleen kerran. Meidän tukki on ohjaaja. Ja Akuukin päästään lavalle kahtomaan, että minkä tämä lava vähän maitsi. Niin joo. Heti tämä kannattaa ohjaajien kannalta, se kannattaa olla hyvissä väleissä. Niin. Mastiffi on vähän hankala kyllä roolittaa. Nämä koirapuistot on sellaisia kivoja paikkoja, kun täällä sitä löytää niin paljon uusia tuoksuja. Nyt ollaan täällä Tuurissa, ollaan koirapuistossa. On tää jännä. Aku, huomenta. Ollaan Tuurin leirintäalueella. Tavattiin kaverit, ovat pikkusen pienempiä kuin sinä on Elvis ja tuolla kauempana on Zorro. Ja siellä heidän emäntänsä tuli eilen sanomaan, että onks tää Aku, eli on meidät sieltä Foinkirolasta seurannut sieltä asti. Joo. Hienoa. Kato nyt, ihana kaveri sulla on. Noi, noi hyvä. Amelia, Aku. Joo. Voi, kun ootte ihania. Oi, kyllä on ihania. Nyt ollaan kaveri. No ihan selvästi. Matka on edennyt tänne Tammelan torille ja Aku ja Papa ovat nyt sitten tietenkin täällä makkarahommissa. Minä saan mustat makkarat, mutta sulle tämmönen jo tuottiin heti, kun tähän tarjolla. Onko? Mitä? Aku, nyt oot kyllä aika nirso. Vai musta on makkara, kun ootat? Niinkö? Joo, otahan pikkusen. No he jäävät neuvottelemaan no. Tästä, että meneekö makkarat vai eikö makkarat mene. Aku ei äsken kelvannut tamaatamaan makkara, mutta kelpaako musta makkara? Mitä pulivari on sinulle kertonut? Mustasta makkarasta. No niin, pulivari kuiskut, että ei tavan makkaraa, vaan
Mustaa makkaraa. Siinä on nyt koko lautasen. Nam. Ja sitä ei edes kyseenalaisteta. Ei mikään jauhomakkara, kun menee läpi. Mm. Hyvä oli. No niin. No niin, tässä ollaan tässä Aurajoen varrella ja meillä tämmönen pieni jäätilö hetki, että ruvetaan syömään kohta. Että kiva keli on täällä ja mukavat maisemat. No niin, nyt on iso parkkipaikka täällä ja nyt saatiin, oli aika jo tuossa ja saatiin, siellä näkyy meidän auto, niin saatiin paalupaikka huomisille asuntomessuille. Oh, nyt ollaan täällä syömässä, loistava saaristolaispöytä ja sieltäpä kyllä Aku sai niin loistavata lihapullia, että oho, nami. Tää oli kyllä niin mahtava paikka meille kyllä, että Pohjankulma Naantalissa. Aamulenkillä niin täällä jossakin saaristossa, Naantalin saaristossa, niin täällä on mukava katella maisemia ja merisiä maisemia. Ja siitä tultiin ja mentiin. Oho, Aku katso, että mikä oli tuo. Vau. Tuliko hienot aallot? 1, 2, 3. Istu isän polvel. Äiti sanoo elää. Istu isi sanoo. Istu vaan. Me oltais lähössä. Ei, nyt pitäis lähteä. Hei, kuulta pieni synikorto. Idiootti. Rakas rontti.